Alright, otetaan pienet testipätkät. Muutettiin pikkusen tuossa niin Maran pääpuomigeometriaa ja perhana kun meillä on jääkelit, vaikka on vuosisadan pakkastalvi ja valitettavasti myös lumitalvi, niin jääkelit ei oikein suosi meitä hommia, niin valmistaudutaan kesään ja siinä välissä tehdään sitä mitä voidaan, eli tehdään liukumäkeä ja niillä vehkeillä millä voidaan, eli käytetään popparikaivulaitetta, kun ei enää alkaa olla niin paljon lunta, ettei katti enää kiipeä kauhan kannassa tonne eikä yletä mättään. Testaillaan vähän vehkeitä ja opetellaan käyttöä ja pitää hauskaa. Kerrankin niillä tarpeilla, kun niillä mitä on. Hommi.
Sitten ei muuta kuin haetaan stiika ja lähdetään testaamaan. Sellaista talvihauskaa tällä kertaa, eli siinä teille know-howta kerrakseen. Pysykää kanavalla.